Oikein paljon tervetuloa uudelle videolle. Tässä videossa pelataan Minecraftia. Joo. Tervetuloa. Ota hyvä asento ja nauti. Jätä tykkäys, tilaa kanavassa on ilmasta. Arvostan sitä tosi paljon, mut joo. Mennään pelaamaan. Mut juu, ei sen kummempii. Niin, mennään tänne. Tuolta sieltä kaarrosta. Joo. Katsotaan miten pelit sujuu. Paskataan just saman jotain. No sarvi. Vittu saat. Sori. Mennään tähän maseen. Tavallinen asher. Joo. Vilkkuri. No niin, vilkkuri. Katsotaan mistä huna. Se näyttää. Tosiaan tän mapin mä oon vetänyt jo läpi. Tää oli kyllä aivan hirveä. Jätetään skippiä. Skip. Yes. No niin, tää on mun bravuri. Kattokaa tää. Ei mä mistä sinne. Teettekö sen pitää tässä? Noin. Mitä mun meni viimeksi noin kauan? Ei! Melkein just voitin. Ja sain melkein paremman kuin vilkkuri. Ei jantai. Mä en just jäänyt. Tosiaan mä en oo tottunut puhutella, että mä kuvaan. Lähetettäkää mitä pelejä, voisin tehdä videoita. Robloxiin, mitä näitä ikinä. Ennen kuin tää varmaan julkaistaan, niin tulee yksi Roblox-video. Joo, Aina kohta herma. Vitsi. Siis oikeesti. Ai, toivat naitit jo. Kattokaa tää. Okei. Tää vaan vetää jotain fucking komboa. Enkeli. Se on vieläkin meissäkin.
Joo, se video on tässä. Oikein kiitos kun katsot videoon. Se on moro.